MTV palkitsee. Saka, voitokas korona-ajan kasvaja. Tämä Total TV-kampanja kiihdytti käytettyjen autojen myyntiä laskevassa markkinatilanteessa. Kun korona iski Suomeen, autokaupassa lyötiin jarrut pohjaan. Saka halusi kuitenkin painaa kaasua ja hakea tuntuvaa myynnin ja markkinaosuuden kasvua. Brändikampanjassa käytettiin vahvaa Total TV-näkyvyyttä TV:ssä ja MTV-palvelussa. Lisäksi hyödynnettiin monipuolisesti digikanavia. Kampanjassa ei autoja näkynyt. Kun muut mainostivat autoja, Saka markkinoi kokonaisvaltaista palvelua. Erottuva mainonta palkittiin myös kansainvälisissä mainoskilpailuissa. Rohkeus kannatti. Kampanja kasvatti käytettyjen autojen myyntiä yli 55% ja seuraava kampanja yli 25%. Saka kaappasi reilusti markkinaosuutta ja Total TV-näkyvyys tehosti myös digimarkkinoinnin tuloksia.